aito vittu MC tässä. Sä oot yhtä jääne kuin Rudin Rocki tennisläppä. Jolle kuka täällä vittu nauraa, sä et tuu nauraa ainakaan kovin kauan. Kun sä näet kuka sulla on vastassa, musta on aika raukamais seuraa rasisti läpi, mut vastassa on jäbä joka sellas tarvii. Sulla on blingi, mut meikä palkitsi, jäbä et selvit edes hengissä. Jäbä jos sä eläisit mun kengissä, niin eläisit paremmin kuin elät omissasi. Meikäläinen on se, joka heittää kovin lasti, yeah. Ja jäbä naamalle suoraan, jäbä ei pysty juosta usan voltin tai vaan 60 suoraan. Mut sä tuut kyl kuolla tai huoraa, ei se haittaa, koska on vittu ovi löytyy tuolta. Mut mennä anna kadulle suoraan jatkopaikan eteen, myymä sun perset niinku joku horrospede. Ja sillä sä kyllä näytätkin, meikäläinen tyhjät asut ja täytän, bitch. Mä teen sut vitu hieno katto koristee, meikäläinen perä sunkaan koris, yep. Mut mä oon se pitkä jäbä joka voittaa, meikäläinen tämmösen jäbä voittaa ja hoitaa. Mä saatana helposti, tänä ei tehä karkkii tai kepposii. Mut naamuin sä oot kyllä aina taika, oot varmaan vetänyt, ainakin oot sen näkönen kun sä etännyt koko ajan tästä maailmasta. Joo, mä lyön sun sille tennismailalla, mut harmi vaan et se ei oo oikee maila, koska meikäläisen sun veri kyllä maittas. Mieluummin oikee maila laittasi terästä, koska mä en haluisi et sä pystyisit tästä herrata. Joo, ja mä oon ehkä vähän jurris, mut ei se haittaa, silti kolmas bronssi mulle maittaa. Joo, kiitos ihmiset. Yeah. Kyllä jäbä myös jäbä on turist, ihan liian jurist. Ei tullu saatu, jäbä meinaa kaatuu. Tuli hakee tonni, mut joudu tytty bronssiin. Tää vastikai todellakaan osaa hoitaa hommiin. Voit sä seisoo ees kerran suoras, mä tein sus mun huora. Kusta mä juota, sä et osaa tehdä. Mutta kun heiluus jäbä tolle vielä pari minaa keikkuu, niin jäbä vaan kaatuu ja lyö vittu päässä. Sun kannattaa tsiika, kuka chillaa täällä. Sä et osaa freestylea melkein yhtään. Meitsi tulee tänne, jäbä on liian tyhmä. Mä vedän sut kylmäks, tapaan sut heti pääsin. Jäbäl meni vittuin setit. Tuu yrittää uudesta, et sä pärjää muutenkaan, kuulet sä. Älä tuu tänne uudestaan. Joo, sulla on selvästi sairas mieli. Se oli muuten hyvä battle, mutta missä oli suomen kieli? Mä sanon vittu susta sanaakaan selvää. Sä saat meikäläiseltä salaman selkää. Mä vähän ärsyttää, että olin niin nukuinuksissa aikaisemmin. Mut nyt mun lentää riime aika remmi. Eikä tää mamma pysty heittää taitavemmin. Mä oon niin nopee, vittu sulla kyllä aika lensi. Mä oon myöskin aina MC, aika MC. Aina heitteni kovaa vittu, sä oot aina ehdit. Nosta lattiat se koliko minkä heittää. Sä oot se vittu luukassa, jonka sopaa keitä. Joo, ja minkä muutkin keitto kelpaa. Meikäläinen tämmösen pitkä jäämä servaa. Aika helposti, pieni sun ympärä. Päällä ympyrää, sä tsiikat ymmällään. Sä et taju yhtään missä mennään. Joutu siitä, että jäbä saa saletistikolta täältä kenkää. Ei oo yhtä hienot kengät kuin sulla, mut tarvittaa semmosia paskaa ei oo mulla. Mä tuun vaan näyttää mun skillejä. Jäbä täällä käyttää jotain pillejä. Ketä kiinnostaa tollanen hintitouhu. Meepä takasi skinny koulu, missä puotti lasta kontu lastonka koulussa. Sä et oo niinku Toni Sami Oulusta, mut sä oot ainakin kolme kertaa enemmän lande. Meikäläistä vastaan battlein konde. Koska kiitos. Tässä näkee mitä tapahtuu. Sydän mustaks muuttuu ja pakahtuu. Kiittää, tuo Leija Tairi. Tää vasikka kattu liian monta kertaa 8 mile. Et sä Eminemi, älä tuu yrittää. Tää vasikka taitaa olla ihan liian hyvissä. Voiks joku viedä tuon vasikan taas himaa? Meitsis pitää kova, meitsis pitää tähän liimaa. Meitsis sylkee, mä nyljen tollasen vasikan. Juoksis takas Pasila, mä tiedän, sulla on sinne jotain asiaa. Oon vittu hiljaa, sä et osaa kilpata, jää mä töri ilta. Mä chillaan, fiksaa sut heti. Pääs irti, revi jää irti. Meitsis tekee tän vittu heti. En mä keksi mitään muuta, mut sä et osaa muut ku pyörii ja huutaa, sä pyörittää sympyrää. Jäämä selventää sun vittu tyhmyyttä. Se näkee heti. Ja meitsi omistaa tän peli. Ja niin se taas meni. Et sä Eminemi, et sä Mediheli. Et sä saa mitä, et sä saa mitä. Me taas backi etsii sun. Ja kiitti äijät. Pitää ottaa lisää. Jätkät hei, etteis toi kummatkin Helsingistä? Jö! Yeah. No siinä tapauksessa kertokaa, että kumpi omistaa tän vitu kaupungin? No mä otan laavan haltuun, koska mua huvittaa. Se, että sä oot vittu jostain Lontoosta, ei mua perset kutita. Mut stadio meikä kaupunki tunne aina olemaan. Ja mä oon se, joka tulee olemaan sun ovella. Kun sä väität olevasi joku stalinainen jäbä. Musta teinen mäkin joku vitu äbärä jäbä. Ja meikäläinen kyllä näyttää sen kaikille. Stadilaisuus ei oo osana sun haippia, ei. Eikä kyllä sulla haippi mistä puhua. Meikäläisen stadilaisuus ei oo mitään uhua. Ja vielä neljännen kerran tänään sanonen damn. Kun stadist jäbä ei oo kotosi man. Sä voit painu johonkin saatana Oulu. Yo, tai mennä, en mä tiedä, nousu johonkin muualle. Käytä vaikka pajari apuna. Kyl mä tiedän, meikäläinen löytyy hakattuna. Mut ainakin omalta groundilta.
Meikäläinen tulee nauttimaan, kun vie sun tohon ulkopuolelle. Ja näytän sulle, et mitä tollasest huolehditaan, jep. Okei, meikäläinen voisi tämän heti lopettaa. Stadioelämä, elämä opettaa. Jäbä on oppinut selvästikin hyvin. Mä häviän hyvällä omatunnolla, jäbä vetikö hyvin. Ja mä otan vastaan jäbä seti tauvos yli. Kiitos jäbä, sä vedät hyvin. Jäbä heitti hyvät, meitsi räppää turhaa. Se myönsi heti alusta, että sai jo alusturpaa. Pakko sanoa jotain, tässä kaikki meitsi fanis. Älä puhu paskaa sun koko elämäni stadis. Ota selvää, kelle sä puhut. Kaikki miten sanot on turhaa, paskapuhet, ei edes huhu. Jengi ei luota suhu, sä puhut paskaa. Ota toi sun vittu kama tuo takaa ja lähde jatkaa matkaa. Ei sun jutut natsaa, mä oon asunut Stacey Laina. Mä oon se jäbä, joka sun horroi, 3 sekas painaa, mä lainaa. Mut mä annan ne sentään backi. Ei sillä mitään väliä, oot sä valkoinen, oot mä blacki. Asunut stadis aina, tapa jengi tälle, mä MC. En mä pysty sanoa mitään muut kuin kooda pari MP:t tänne. En mä keksi enää mitään sanottavaa. Ihan sama, jatka jääpä samaa rataa. No kerran nää jätkät ei osaa itse päättää, että kumpi niistä on parempi. Ne annetaan yleisö päättää. Kumpi on sitä mieltä, että homma vei rituaaliin? No mitä sit... good! Löytyyks, okei, täällä on selkeästi rituaali, kaikki friendit messissä, mutta löytyyks täältä yleisöstä tota, sellaista jengiä, kenen mielestä mukki on pronssi jäbä? Eli pronssin vuonna 2014 vei rituaali! Oi, oi, oi!